Tämä on Hervanta, Tampereen pahamaineinen lähiö. Surun ja epätoivon tyyssiä. Paikka, jossa on Euroopan korkeimmat murhatilastot. Paikka, jossa 10 ihmistä menehtyy väkivaltaan päivittäin. Paikka, jossa et halua liikkua yksin. Hän on konstaapeli Kallinen, murharyhmän kovanaamainen konkari. Tinkimätön sankari, joka ei epäile käyttää raakaakaan väkivaltaa saadakseen konnat kiinni. Hän on etsivä kuokka, valmistunut juuri parhain arvosanoin poliisikoulusta. Hän käyttää partaveitsen terävää älyään silloin, kun voima ei riitä. Yhdessä he ovat. Hervanta Homicide, murharyhmä. Palauta, jos kytät saa tästä paikasta tietää, niin me ollaan kaikki silloin kusassa. Mä tulin vaan siivoon, niin tää oli kuolleena tässä. Meitä on kusetettu. Se pääsi pakoon, se on teidän vika. Kaiken sen jälkeen, vaikka te mitä yritätte, se pääsee pakoon, perkele. Et sä mitä tarkoittaa? Tää tarkoittaa sitä, että meidän viimeinenkin johtolanka meni tässä saatana. Kuka ampui Pepe? Kallinen! Mulla on iso pikun sulla vittu neunukki! Sä tapat sen äijä ja sitten mä tapan sen perheen, onko selvä? Vitun kytät! Mä en tiedä mitään, sana homo, pitää me pitää. Tähän mä vedän rajan. Nyt mä en ainakaan oo enää mikään poliisi. Jos mä tietäisin missä ne roistot on, niin mä menisin tappaan ne kaikki. Kyllä mä en tiedä missä ne on.